Käy. Haluatko sinäkin yllättää kumppanisi kyrpäpyyhkällä? Näin se käy helposti. Ota valkoinen pyyhe, asettele se tällainen hienosti tähän ja puoleen väliin pistä häkäpäällä. Sitten ei kun rullaamaan tiukaksi täältä kärjestä, että saadaan stondiksi aikaiseksi. Ei muuta kuin rullaa oikealta puolelta ja sitten sama vasemmalta puolelta. Näin. Mitä isomman stondiksen haluat, sitä pisempää tehdä. Noin. Tässä sinulla on mulkku valmiina. Nosta se pystyyn. Noin. Ja käännä näistä siivekkeistä pallit. Noin. Ja kun kumppani lähtee suihkuun, niin johan se yllättyy. Noin. Tossa. Hieno. Yllätys. Pillupyöttä en osaa tehdä, mutta sen opettelen seuraavaksi.